Eikä, miksen rahaa noita tulee? Noit munia Hello ja tervetuloa pelaamaan Palworldia mun Pakpan, Tinken ja Nedden kanssa. Girl power. Tää on niinku Pokemon, jos amerikkalaiset olisi tehnyt sen. Mä loin mun hahmon, tadaa! Siitä tuli nyt tämmönen. Mä pistin sille lilat hiukset, koska... You know, purple. Creator complete, yes. Jännää. Oh my god! Toi on ihan anteeksi, siis sen lammas Pokemonin näköinen. Mitä te? Miks mä oon alasti? Mä oon sepä. Hello. Okei, mikä se on? To the towers the key. Mitä? The tree holds the truth. Eli pitää mennä varmaan sille puulua. Kö? Iso puu. Minä nousin. Tulin juuri. Hui kamala! Mä niinku spavnaan ja täällä on tämmönen jättityyppi heti. Hello, kavereita. Oh my god, Smurfi! Minä olen alien! Oh, mä meinasin laittaa lilan ihon. Hui, pakko näyttää. Eiku, hetkone. Joo, näytät pelottavalta. Hello, Nette. Hei. Oh my god, girl power. Meille tuli samanlaiset hiukset. Oh, niinpäs tulikin. No, meidät tunnistaa. Oh my god, it's a chicken! Kuka sä oot? Been a while since someone who didn't stink of pulse washed up here. Aha. Oi, hakataan kiviä. Okei. Nyrkeillä. Girl power! No nyt tulee puutakin sitten. Au. Toi on söpö. Mä haluan tommosen. Mikä on söpö? Oh. No se on seiska. Ei ehkä kannata hakata. Joo, ei kannata. Hei sä! Mä saan sen sieltä! Joo, mä löin sitä vahingossa, oh no! Oh no, rippappa! Pitäisikö me jäädä kaikki yhdessä yrittää tappaa toi? Täällä on muulu! Eiku siis, lammas, lamball! Okei, meidän pakko auttaa, meidän pakko auttaa. Nyt tiedä, pitäis mitä tehdä. Mä vaan tulin väliin ottaa tän damagen! Joo, ihan millä vaan. Miks me hommataan näin? Pokepallo. Hei, pokepallo! Oh! Onko se Tinke vai Pakpa? Mä haluun tämmösen! Miten mä saan sen? Ai niin, sä tykkäät lampaista. Siis mulla on täällä varmaan 5 tommoista pehmolelua, mitkä on inspireet siitä Pokemonista, mistä tää on. Sitten niitä kannattaa niinku... Sun pitää hakata sen loviksi ja sit vasta heittää pallolla. Mä en kestä, et niitä pitää hakata. Prosessi. No, onneks ei kuole niin. We're gonna be friends! I'm so sorry. Anteeksi, mun on pakko tehdä näin. Ei, se on surullinen! Oh, se lähti pyörimään! Mitä tapahtuu? I'm so sorry! Ei, se on... Apua, niitä on kaksi! Niitä on kaksi! Ei, miten mä... Oh no! Kuolet kohta! Paina kontrolliin, niin sä dotkeet niitä. Nyt heitäs... Se varmaan riittää. Hei, te hakkasitte mua yhtä paljon kuin mä hakkasin teitä. Kavereita. Sait sen. Miten mä saan sen ulos? Paina ees. Tää on tämmönen pallo. Mihin sä meet? Amun kanssa. Pet lampoa. Oi. Oh my god. Oh my god, you're so cute. Apua. Pakpa lakas äsken niin paljon, että herra jästäs nyt toi sun. Oh no. Mihin me muuten tehdään meidän base? Mä mietin ihan sama. Ei oo periaatteessa mitään väliä. Pakpa lakaa mulla silleen, että se heiluu tos yhdessä paikassa ihan sairaasti. Noo, kai se pian resettaa mut toimimaan. Hello, can I pet you? Tumma. Let's be friends. Voinko mä tehdä hakun itselleni? Lammas, auta. Oi, me tehdään yhdessä. Oi, ihana. Joo, se auttaa. Ihanaa! Nyt pitää vielä painaa ehkä, että saat sen siitä pöydältä. Mulla on kissa. Jee, nyt mulla on hakku. Mä voin antaa sulle tota syötävää tuossa maassa. Syönne, niin oh sä saat tota HP:tä, ettei sun HP on punaisena yksi HP:nä. Okei. Mikä toi hohtava vihreä asia tuolla toisella puolella? No. Käyn hakemassa. Voiko tässä uida? Joo. Voidaanko me kaikki hakea toi? Joo, voidaan. Mikä se on? Ai kaikilla on erikseen nää. Joo, nää tietit on kaikille erikseen. Jännää.
Editäänkö se minne tähän beissi? Meinasin just kysyä samaa, jaa, että saa inventorin tyhjätti. Jep, koska toi on ihan paras. Mä haluun ton deerin. Täällä on tää ihanan näköinen juttu, poro. Ai toi, oi vau. Wow. Tälle ei, saa satuaan ja se on ihan sikanopee. Täällä on tää, mikä ei ole piplap. Ei, se juoksee karkuun. Ei. Nyt. Lamball, auta mua. Ei, mene pakoon, ei mene pakoon. Nyt. Ai täällä te ootte. Onpas täällä pimeätä. Sit hakekaa toi taas toi fast travel tommonen, se on teleportti. Täällä alhaalla. Se pitää erikseen hakea. Joo. Mä kävelin äsken semmosen vieressä. Joo, se pitää niinku. Tuonne pitää klikata erikseen. Itse. Hei, nyt on kylmä. Oi ei. Hei, näettekö tekin nää? Täällä on tällainen sininen muna. Sininen muna. Täällä on muna. Oh, niin onkin. Missä on munia? Mäkin tykkään. Täällä on muna. Pakko rakentaa tortsi, muuten kuolee kylmyyteen. Ai jaa, miten tai sitten olla tehdä? Tässä nuotioskiin. Hei, täällä on joku äijä. Pystyykö teille puhua? Hello. Don't tell me. An outsider. Why not to try to catch some pals? Yeah. Täällä vaan kaksi vaan hakkaa kaikki. Mitä? Miksi on tulessa? What are you doing? Mä löysin sitä sohdulla. Mä etsin napata sen. Mä vengus tapoin sen taas jälleen. Mitä nää? Tähän mä voin tehdä sulle vaikka ton sohdun, niin sä voit vaan ottaa sen tästä. Voi ei, olen ylipainoinen. Ei niin. Joo, kun te panette just tabia ja teknologiaa, niin te voitte niinku, te lukee teidän pisteet, paljon teillä on niitä, ja niin te voitte opetella tekemään asioita. Sitten kun meillä on se meidän base, niin siihen tulee erilaisia tehtäviä, että tee vaikka sänky, tee sitä tätä. Tehdään on nyt nää perusjutut. No se kana nukkuu. Jut. Vaan käännän selkäni niin ja kuuluu semmoinen tum. Nyt se nukkuu mukavasti mun hoivissa. No hyvä. Tossa. Ei kuollut. Hei kananen. Jatketaanko me tänne päin nyt samalla? Jatketaan vaan. Hei tää on ihan kuin Zelda, kun täällä on tommosia juttuja, tommosia paalujakin. Ne on raideja ja voin sanoa, että ne on yhtä tuskaa. Mutta kun meitä on neljä, niin ne tulee olemaan varmaan lastenleikkiä. Hei nyt. Löytyykö sinisiä lisää? Jos on toi masentunut tyyppi. Oh, siellä. Mitä se? Toi on söpö. Saanko niin. Joo, tappois. Se on sitten kuuslevonen. Millä sitä hakkaa? Se on niin done. Kannattaa sillä varmaan sillä. Ei vaan sulla oli se vuoden kesäpallomailla. Varo sinne, tekee tosi paljon lämää. Minä se kuolee. Jos et sä saa sitä nyt, niin ota äkkiä sun Pokemon E:llä pois, koska se tappaa sen muuten. Ai, jos ai. Ja toi on silleen, että kun sä otat noit Pokemoneja, niin sit sun oma Pokemon, se fighttaa niihin aina. Täällä ylhäällä on tää tämmönen kylä, missä on varmaan aina lukittuna Pokemoni. Ei kun siis, pals. Mm-hmm. Joo. Mennään pelastamaan pallit. No noin, viis luosia. Siis ne ampuu sit aseilla. Ne ampuu aseilla. Eli nyt sit fuck? Heittäkää Pokemonit maahan, jos teillä ei vielä oo, niin ne hyökkää. Ai ne hyökkääkin näköjään jo. Okei. Pitääks meidän nyt tuhota? Hienosti joo, joo. Tappakaa kaikki ihmiset. Kuulostaa hyvä. Jes, niinpä. Mikäs boksu se täällä on? Niin oh, se on surullinen. Minäpä se tässä olis sillä välin, kun te hakkaatte. Lalala. Vapautitko se meille? Joo, vapautin. Okei. Mä katsoin, että se on tyhjä. Mä käyn silleen, vapautemme Pokemonin, mitä ei ole. Mut eiks tää oo silleen, että me saadaan se Pokemon? Me kai saadaan se tai niinku, nyt, se joka se vapauttaa, se saa sen. Jos sä painat tabiin, niin se ehkä lukee tuolla sun partyssä. Tommonen magma-Pokemon. Oi ei, täällä on tämmönen kettu ihan. No niin, mihin se rakennetaan? Ei ku söpö. Mä kans mietin sitä samaa, kun inventori niin alkaa olla täällä. Hän on söpö. Hän on tosi söpö. Ei! Varmaan sä voit potkia sitä tolle. Ei! Se on niin dead. Ei hätää, se ei oo kuollut, se on vaan pökrännyt. Hei, pistetäänkö veto, että kuka kuolee ekana? Voi ei, mulla on stamina lopussa ja mä olen ei. Vaan kato, kun sä kuolet. Jos stamina loppuu, okei. Okay. Hyvä tietää. Mitä tapahtuu? Mä kuolen, koska mä en. No mä veikkaan, että Nette kuolee ensimmäisenä. Koska enpäs kuollutkaan, minulla oli pelastaja. Kui täällähän on ihan täydellinen spotti, ihan sikanatilaa. Tää on nyt niinku meidän tällainen, me voidaan tästä sitten teleporttaa muualle.
Ja tänne me varastoidaan meidän pokemoneja. Nyt me voidaan laittaa, siis ei ole pokemoneja, palleja. Niin siellä on nyt tää yksi lammas. Ja sitten kun ne muuten, jos nää kuolee, niin nää muuttuu punaiseksi, niin ne pitää laittaa tänne boksiin. Niin sitten menee 10 minuuttia, niin sitten ne on taas elossa. Tässä on tota 3 paidat. Niin tuolla on fast travel. Oi paita! Mulla ei riitä ihan 4 asti, jos joku haluaa siitä saa ekaan. Paita. Mutta toisaalta alastikki on kiva. Se on melkein lila! Tämä sopii niin hyvin. Ja sitten tässä on silleen, että kun me laitetaan chestiin vaikka meidän puut ja kivet, niin sit sun ei tarvitse tulla hakemaan niitä täältä, kun sä rakennat niinku Minecraftissa. Ja sit kaikilla on niinku yhteisönä nää. Mä voin antaa tälle lampolle oman nimen. Sen nimi on lammas. Voi se kantaa kiviä. Tos siinä se sun orja on. Joo, niillä voi antaa nimiä. Hienosti menee lammas. No niin söpö, kun ne kantaa noit tolle päässä. Ihanaa söpö. Mä en kestä, että ne osaa käyttää työkaluja. Hienosti menee. Tää on niin outo peli, mä kestä. Niin on. Haluatteko te rakentaa omat pienet tönöt? Miten se tehdään? Kun te et ole tehnyt vielä. Bertaa, kun te painatte, niin tuolla pystytte niinku scrollaamalla vaihdella noita, mitä tuolla on. Tuolla on foundationia, eka pitää laittaa ja sitten seinää. Ja... Mä en pysty kuin vaan workbenchin tehdä. Sun pitää sä et varmaan avata petellä niitä sillä sun tabilla ja sitten... Teknologi. Joo. Ah. Vasemmalla alhaalla lukee monta pointsia sulla on. Sen verran sä pystyt niinku avata niitä. Hei, mut pystynkö mä siis tekee silleen, että se menee suoraan ylöspäin? Et se ei oo semmonen niinku maassa. Silleen rappusia käyttää. Tekee semmosen kerroksittain. Niin joo. Varma, sun pitää varmaan tehdä semmonen yksi semmonen taso, että sä saat ne portaat. Koska tää peli on vielä eroassa. Tää on tosi on vähän töys. Se on. Kestä, kun toi mun lammas on sepä! Nyt sä oot vähän edessä. No kiitos. Jos menee pieleen, niin kun te painatte Bertaa, niin sit kun te painatte C-kirjainta, niin te saatte ton kumoamismoodin käyntiin, että voitte niinku kumoa noit, mitä te teitte. Sitten tehkää sängyt, että voidaan nukkua yön yli. Siihen tarvii itse asiassa sitä villaa myös, eli me tarvitaan lammaa. Miten tähän laitetaan katto? Se on aika hankala. Kun mun mielestä sun pitää eko rakentaa tähän tälleen, että sä voit rakentaa tähän sen jatkuvan. Ai joo, se koska tää on niin buginen. Super ärsyt. Oh no. Tuu laittaa mulle portaat, kun mä en saa näitä tehdä. Hetki pieni. Ei väärinpäin. Okei. Okay. Mata. Pitää. Miks mulla ei kelvannu? Joo. Eikä jännä. Joo on. Mikä on tämä patsas? Siitä pystyy kehittämään sitä nappausjuttua, kun kerää niitä vihreitä tarpeeksi. Täällä ahkerasti kaikki tekee töitä. Täällä on alkanut talot vähän. Oho, täällä on kunnon mansion coming. Oh my god, mitä tää tekee? Wow, tuleeko siihen marjoja? Hienosti työskentelet, wow, kastelee. Kiitos. Vesipokemonit auttaa meitä kastelemaan. Onko se ihan varma, että se hukuu noin marjat, kun sä noin paljon kastelet? Mulla on kaikki mun kasvit tällä kotona. Annoitko sä sille nimen? En ole vielä. Anna sille nimi, niin sä tunnistat, että mikä on kenenkin pingviini. Mulla meni jo mun lampaat sekaisin, ellei se toisen nimi olisi lammas. Tästä liekki-ihme laavatyypistä kuuluu ihana ääni. Se on semmoinen... Voi ei. Mitä te täällä chattailette? Näyttää siltä, että sä juttelet sen pingviinille. Joo, me... Sen nimi on Pipetti. Pipetti. Cute. Mikäs tämän masennustyypin nimi on? Sitten tulee meidän maskotti. Tää on Miksel. Pipetti ja Miksel. Nyt on hyvät tyypit. No niin. Tuossa tulee niin iso. Meillä on hieno beissi. Oh my god, kun se on söpö! Täällä tulee kivifarmi. Hieno tulee. Hienosti työtä teette. Voisin auttaa, mutta en jaksa. Minä olen tämän muuta. Voitattiinkin tehdä sulle sänky. Sitten päästäis nukkumaan ja sit voidaan tehdä vaikka host tourit ja ehkä lähteä tekemään jotain vielä. Näin mennään nukkumaan. Oho, täällä makoillaan. Ensimmäinen yö nukuttu. No niin. Täällä on Tinken kämppä. Mäkin tuun kattamaan. Katto löytyy. Hieno. Tällainen talo on tänne tulos. Oi, täällä on tämmönen niinku tavallaan salahuone. Jep. Tää on hieno. Oh, mun lammas tuli auttaa sua. Jep. Oh, sitten. Tää on Backpan kämppä. Jos ei ole vielä mitään muuta kuin sänky. Ja se on jäätävä kokonen. Piilasi. Tää on kyllä. Täällä ainakin mahtuu olemaan. Olisiko munkin pitänyt tehdä vähän isompi? Mulla on aika pieni kousi. Oi, tää sänky tos kohtaa aika sepä. Jep. Tuli meille Harry Potter. Nyt tullaan omiin kämppää. Täällä on kuule tavarat ja kaikki löytyy jo. Tää oli vähän pienempi. Tää on sepä.
Ei mitään. Ei kertokaa sit, kun te ootte ready lähtee vähän seikkailemaan. Mistäs mä saisin kiveä, täältä. Kun tarvii kiveä? Täällä, missä Tinkekin seisoo. Tai tää on niinku tämmönen hakkualusta. Eikö älä sitä hakkaa, se on erikki. Mut siis tää on aika hidasta tässä. Ei, niin. Ei sillä, kun F-llä. Ahaa, no niin. Pian minun viiparani menee eri. Pakko vaivaa. Tossa kesti jo sikakavan tehdä. Oh no! Se keräsin täällä varmaan puoli tuntia materiaaleja. Chesti, what is this? Mitähän sieltä tuli? Gold coin, oi oi. Mitä? Näinkin voi tehdä! Ehkä käydään ekas luolassa. Missä sä oot? Okei, se näyttää vihaiselta. Lähetään jo. Joo, voitaisiin lähteä. Mulla on nyt valmista. Ja sit tosiaan, kun haluaa fast travelaa, painaa C-tä tähän. Ja sitten nette on toi vihreä nuoli tuolla. Pyörivä vihreä nuoli. Ai, olet siihen fast travelissa. Tässä. Hei, se on minä se, se minne sä laitat sun Pokemoneikin. Mä en oo tainnut tota koskea siihen. Oh no. Mä tota menen tonne. Mä jos sä pääset kartas vähän lähemmäs, niin sä vois sitten juosta. I run. Hello. Mennäänkö? Joo. Yep. Ready. Luola. Niin joo, mä en muista, että laitoinko, laitoinko mä asetuksista, että kamat tippuu, kun kuolee, vai jätinkö mä sen niin, että kamat jää. Mut jos ne tippuu, niin sitten juoksitte vaan hakemaan teidän pussukan. Oh, joo, ja mulla on nälkä ja mulla ei oo ruokaa tietysti. Same. Sitten tappakaa noita örkkejä, tai siis ukkeleita. Eli luolassa on aina pahiksia. Okay. Joo. Joo, ja pokemoneja kans. Ihmeään ja hyvä kuulun. Hän pääsee liikkuu eteenpäin. Jänskää. Oi, täällä on joku tämmönen iso luuranko. Haa, no siellä on yksi Pokemon. Kuka haluaa? Ei täällä on näitä. Minkä näköinen? On tällasen. Oho! Haassun näköinen. Oikeraa kiveä, joten se on ihan hyvä tota. Mäkin mietin, näyttää hyödylliseltä. Outo luola. Aika siisti. Oh. Joskus näissä on niitä bosseja myös. Ei jarkku. Itseasiassa. Mm. Miten täällä voi ostaa rahella? Onko tää joku kauppa? Siellä on semmosia myyjiä joo. Ja kylä pitäis löytää. Mikä aivan Pokemon toi on? Tämmönen Mau. Se nimi on Mau! It's a cat. It's a kitty cat. Ja se juoksee pois ja se juoksee pois. Onks tässä niinku tämmösiä villejä? Kun tuolla oli vielä vihuja. Mä aloin tappelee. Mä kuolin. Kuolit vai kuolet? Mä kuolin. Help! I'm almost dead. Hei. Oh no! Mä yritin tappaa Pokemonia. Napatkaa ne! Voi ei! Low HP toistaiseksi ajoina. Oha. No nyt se on pian low HP. Hyvä, joku taisi. Noniin, jännittävää. Tai heittää heti uudelleen. Noniin. Niin tultiinko me, käytiinko me tää? Mä oon niinku niin silleen, että sä et muista, mistä sä niinku kävelit. Niin mäkin olin ihan silleen, että missä me ollaan oltu. Ei olla käyty siellä. Lopetaan bossi. Minkä näköinen on bossi? 13 levun. Kyllä me se saadaan. Aha, tää on se bossi. Tämä, koska se on iso. Niin koittakaa sitten. Sit kun se on lovi, niin painakaa E-tä, niin te otatte teidän Pokemonit pois. Ettei se mene 0 HP:ksi. Okei, mulla ei oo Pokemonia, jotka on selossa anyway. Ui kauhean. Muistakaa painaa sit sitä kontrollikierähdystä, että te väistätte noi iskut. No, Pokemoni pois! Hei, hei, ottakaa eetä. Miksei se jää kiinni? Jep, mä tiiä. Onks kellään parempaa? Mulla on. Miten sitä käytetään? Eetä, mennä kakkosta, niin sulla vaihtuu se. Mä en tiedä, voiko sitä. Mä kokeilen. Mä ihan mitä vielä he? Mitä? Mä en tiiä, mun mielestä oli. Okei, okay, kyllä se otti sen, kyllä se otti sen. Ei, kun kyllä se meni siihen. Mulla oli tämmönen vihreä pallo. Näköjään noin bossit ei varmaan jää noihin sinisiin sitten. Onneksi koska se oli tyyli tämmönen vihreä pallo. Huono herrenkin. No, täällä on kaksi arkkua. Ketkä meistä saa kunnian avata, kun niitä ei nähtävästi ole neljälle? Mä oon jo yhden avannut. Mä oon avannut vaan yhden. Ottakaa vaan. Jos te kaksi avaatte. Avaa vaan. B ja Ruby. Thermal Undershirt. Technical Manual. Mm-hmm. Ollaanko me nyt done? Joo. Semmonen. Semmonen dungeon. Mitä? Miksi me ei nukkua?
nukkumaan. Hieno työntekijä. Se oli silleen, ja nyt oli niin rankkaa. Se on vähän niin iso, rankkaa, että menee nukkumaan. Ei, se on aika sympää. Makaa sen korvat on toisella perillä. Okei, kun on tommonen bullero, joka varaa 2 säkkyä. Eikä? Toi, ei. Miksi siellä rahaa noita tulee? Noit munia on kesässä. Oikein silleen, vien tässä näin tota, hyvin positiivisesti. Niin sen ilme on vielä tollanen. Niinpä. Joo. Hei jes, tule tekemään töitä. No niin, hei, nyt se tulee tekemään töitä. Se no kävelee niin hauskasti. Sepö. Oho, se on ahkera. Oh, te ootte sepöjä. Tää on niin masentunut tää toi. Minkä mä kestä? Mikä yrittää parhaat? Se on niin hidas verrattuna. Se on just silleen, no just jos on ihan pakko, niin se on maksimi. Ja sitten... Meillä on emotojakin. Mä en edes huomannut näitä. Joo. Joo. Danse. Wow, damn. Okei. Okay. Aika extra. Sit in chair. Mä istun maassa. Sä istut penkillä. Kestä tota tanssia. Ai, tulee huono olo. Vaikka en ite ees pyöri. No, mihinkä suuntaan me lähdetään tota seikkailemaan? Pitäköhän meillä nyt olla niitä vihreitä palloja vai ehkä? Kannattaa olla. No teleportataan taas sinne se sama torni. Nyt kun kaikilla on vei pointti sinne, niin mennään sinne alueelle. Kohtelee. Ups! Niin, Amiko sille ups! Sulla ei ole vieläkään sitä. Jos me mennään tänne päin, me päästään sinne Bosille. Mä haluun itelleni yhden ketun. Täällähän oli niitä kettuja paljon. Tuonne suuntaan. Mitä, onks tää tämmösiä fantteja? Onpa söpöä. Joo. Mä haluaisin itelleni semmosen fantin. Tulkaa tänne. Joo, niitä näkee kyllä lisää sitten vielä. Me tapettiin täällä kaikki viholliset. Mä en päässyt bileisiin mukaan. Joo, ne heräs meidän päälle. Jep. Täällä on tosiaan Pokemon, minkä joku saa ottaa. Tällainen boksu. Hyi, se on pinkki. Joku muu saa tässä. Okei, hyi, se on pupu. Ai on vai? Näyttää ei pupulta. Ainakin se näytti vähän pupulta. Ja sitten no joo, tänne päin. Miksi tuolla on niin monta tommoset jäätyyppiä? Vähänkö ne on söpöjä? Miksi jäätyypit niitä on näin paljon? Kiinnostaa. Niitä on ihan jäätävä paljon. Tää on niinku tommonen perhe täällä. Ne lähtee pakoon. Ne on söpöjä. Menittekö te luolaa? Täällä me ei. Sä oot ihan painat M-kirjainta. Mä oon ihan hämmentynyt, missä te ootte. Te ootte kauempana. Me mentiin toista reittiä. Aha. No hetki pieni. Nyt mä otan ton saakelinapinan. Paitsi tossa olisi myös tommosia. Yritän napata fantin. Haluan fantin. Mä en nyt laita sitä mun Pokemonin. Hi. Oh, cute. Hei, mä löysin teidät hirveän pitkä matka, niin mä en nähnyt teitä. Oho, varovasti. Ykösellä. Oh no. Okei, se pinko pois. Hui, kapaan. Mä en tehnyt mitään. Mä kuolin. Varo poikkuat, sä et kuole. Kuoliks sä kokonaan? En. Mä oon tässä revaussytys. Okei, sitä ei saa kiinni. Onks Tinker revauss? Ei, kun tää kuule defeat lukee tässä. Okei. Mitä se tarkoittaa? Mulla on 80 sekuntia aikaa. Se vaan tuli sun päälle nyt tolleen tiipäkäämään. Jos joku pääsee tän. Joo, hetki. Mitä mulla nyt tapahtuu? Sun pitää vaan juosta tänne. Ei. Napinani kuoli. Hyökkäs toi nyt suhun! Se hyökkäs suhun! Oi kiitos, mä pelastan. Ei sinne päin. Oh no no. Ei! Nyt tänne päin. Tos lukee 0% sinisellä pallolla. Ei se suhtu edes ottaa sitä. Pokemon kuoli. Oh. Miksi ei toi kuole? Oi oh my lord. Totta. Siis mä teen tuohon... Mulla on enää 2 povia. Oh, ei no. Riittänyt povit. Oh no, Namikokin kuoli kokonaan. Defeat! Siis se oli pitkän aikaa sille, eikö sitä voi kuoli, mutta teidän pitää juosta tänne. No hirveä matka. Missä me nyt oltiin edes? Te voitte teleporttaa lähemmäs. Mut mä en tiedä, te ette välttis hakenut vielä tuota Fort. No, mitä tavaroita? Otitteks te tuon Fort Ruinsin? Ei olisi vaatteita. Mikä toi pullea peuraa? Arvatkaa vaan, tuleeks just nyt yö. Joo. Opa söpö. Ihana. Se on mun lemmikki. Cute. Tai söpö toi Tinker jostain sun toin yksilevunen. Ei toi fantti on mun. Se on yksilevunen. Mä sanoinkin, että eihän tää se kyllä kuole ennen kuin...
Ja jos se kuolee, niin se herää kans henkiin, että se ei oo siitä. No, se näyttää niin surulliselta. Kannattaa pian ottaa matamaan jo pois. Mäkin ota. Oh my god, herra jestas, toi tuli elämää. Mä jatkan nyt näillä nuolilla ja... Joo. Muistakaa se kontrolliväistö. Au, paras ja minä otan suoraan naaman sen. Muistakaa se väistö heti ekaa. Ai! Se on niin nopea, ees huomaa se. Ui, ha? Kauhea vaan 27 HP. No, mä palon, no niin, mä palon, mä kuolin. Oh no. Oh no. Oh no. Helping. Kiitos. Voisin napata tästä yhden lampaalin. Joo. Anteeks. Oh fuck, mä tapoin sen vähän. Voisin ottaa tästä yhden. Eikä nyt se pyörii tonne. Bye. Oi hoi. Ah, täällä on tällainen puu. Oho, hieno. Ai niin, eikö tosta tullut? Mitä siitä tuli? Tästä saa näitä marjoja, mistä voi opettaa tota skillejä pokemoneille. Näinkö tähän lisää marjoja joskus myöhemmin? Kyllä se mun mielestä tekee niitä. Niin se vois kyllä merkkaa. Niin mäkin mietin, miten tässä merkataan? Kun sä avaat mapin ja painat, laitat hiiren ja eetä. Tähän ei voi ilmeisesti laittaa nimeä. Mä laitan vaan, että se on tähti. Mäkin laitan tähän. Kaikista loogisin. Mihinkäs suuntaan sitten? Olisi kiva, jos löytyisi se paikka, missä on se kyläkauppa. Tuuri, siellä se käyttää. On. Joo, juuri siellä, Tuurin kyläkauppa. Voidaan oikeada vähän ostoksilla. Toi paikka on se, missä me oltiin. Miten sä tolle slaidaat? Juoksua ja se pohja. Wow. Mäkään en tiennyt. Aina oppii uutta. Oisko vihreät kellään niitä palloja? Ei mulla ainakaan. Oho. Hei, mitä? Menikö sun pallo siihen? Siis... Ei se toiminut. Aa, se on se buki. Nyt se on hyvin vihainen. Siihen oli buki, että kunhan se ei ole huomannut sua, sä voit koittaa lottovoitolla takapäin heittää pallon. Au! Run! Ouch! Joo, ouch! Voitteko te ryömiä tänne? Ai kuolitko sä kokonaan? Mä kuolin kokonaan, mä vaan käännyin takaisinpäin. No kun mulla kävi toi samalla lailla. Hei, nyt mä oon harmaa. Kuolisinko mä uudestaan? Joo, sä kuolet nyt kohta uudestaan. Toi mammutti, kun se teki sen semmosen... Musta tuntuu, että se on bugi. Et kun se hyökkää ja tekee semmosen aallon, niin sit sä niinku instant kuolet, mut samalla siinä lukee vielä respawn. Mä kävelen nuotion mulla päälle. I'm on fire. Ei, väärä nappi. Pääsin takaisin tähän, missä mun on lootit. Tukee kriisi. Mä nappaan tommosen. Oh. Älä tapa sitä. Mä saa peiksiä. Mä haluan sen. Hei! Lammas! Toinen vaan vansottaa mun edestä yhtäkkiä silleen. Täällä on ihan sikan flame organi, mitä se yksi, oliks se Namin Pokemon. Mitä nimi on? Kerma. Kyllä. Mä teen itselleni erivärisen asun tistissä. Oho. Tropical Outfit. Hirveen hidast. Hehe. Oh, kiitos. Tää näyttää siltä niinku ilmaa vaan. Tässä töitä teemme. Miten näyttää, mitä näyttää? Joo. Ei siinä mustaa. Tää näyttää hienolta, sopii sun hiuksiin. Tätärätärä. Set egg. Oi, mulla on täällä eggs. What? Oh. Minä vain tää. Sä oot silleen sun talo sortuu. Jänskää. Nyt siellä on muna. Katsotaan, mikä siitä tulee. Oi, toi on söpö. Ei, täällä on tällaisia... Ei, on täällä on tällaisia sotilaita. Älkää tappako sitä, mä haluun ton. Minä haluan tuon Pokemonin. Täällä on näitä ohtaleita. Mikä boksu niillä on? Onpa söpö. Joku Viksu oli sen nimi. Mm-hmm. Ei varmaan saa sitä vielä. Neppäs pois Pokemon. Niin mäkin otin sen pois. Jep. 99, jee. Yeah. Oi, näytä. Moi, toi on söpöö. Mitäköhän se tekee? Näytä sun naama. Aika söpöö. Tuolla Baldekis näkee niinku lisätietoa niistä, kun avaa sen. Ai, me ollaan nähty joku tommonen nokkaeläin. Onpa se söpöö. Me ollaan nähty tommonenkin jossain kohtaa. Tää on kyllä. Nää oli ne, mitkä mä näin. Toi on niin söpöö. Hei, tää on valmis tää. Haluuks joku kattoo, mitä tää tulee? Ui. Joo. Haluuko noobit, kun tein lukee noobs? Mulla on tuolla oma muna hautumassa, niin tota saa joku muka. Haluuks tinkeä avaa tän? Sieltä voi, eiks tuot voi tulla joku, mikä meillä on jo? What was it? Tätä tuli poro! Poro? Yes. Laita se vaikka tänne työskentelee. Nice! Nyt teitä on kaverita.
Mä en kestä, kun toi näyttää siltä, että noin hevaa tuolla puuta silleen. Rock and roll! Sellaiset oli meidän Palworld-pelailut. Käykää katsoa noiden muiden tyttöjen videoita, niillä on enemmänkin näitä Palworld-videoita. Kerro kommenteissa, että mitä sä tykkäsit. Ja joo, me nähdään seuraavassa videossa silleen. Käykää katsoa Little Companyn, on oikeasti tosi hyviä. Ja moi moi!